Morjesta, morjesta kaikille, ja meikäinen on tullut nyt, jos mä löytäisin täältä tähän kameraan niitä ominaisuuksia tähän kameraan, mutta ei mitään löytynyt, edes verkkokauppakomissakaan ei ollut edes kameran suojaa, kameran laukkua ei saa, eikä karvaturrejakaan saa tähän kameraan sitten oikein löytynyt tuolta verkkokauppakomistakaan, kun mä tässä yritin katsella. Ja sit mä löysin täältä, mitä mä oon itselle aina yrittänyt etsiä, niin tätä Escorttia etsimässä elokuva ois tarjolla. En tiedä hommaanko, tai sitten olisi vielä Blu-rayna, ois tää uusi Napapiirin sankarit 2 DVD tai Blu-ray olisi täällä sitten. Tää uusi Napapiirin sankarit 4 olisi kans sitten. Mutta... Itse kun tää on niin kallis vielä, 15 euroa olisi tää Escortti etsimässä, mutta ehkä taidan nappaa sen matkaan sitten. En tiedä yhtä, katsotaan nyt sit, jos mä otankin sen sitten matkaan tänne. Escorttia etsimässä. Mielensä pahoittaa Escorttia etsimässä, kun ei tätä muita sattunut löysymään nyt sitten, niin tämä etsin sitten. Ja nyt mä menen kahvia kattoon ja näitä muita sapuskoja sitten. Tässä on limppariosastolle, mennään tästä ohi ja sellaista. Täällä sitä yritetään nyt katsoa, jos löytyisi jotain sitten. Joo, se on aika hankalaa, kun ei verkkokauppakomissakaan ollut niitä tarpeita, mitä mä saisin kameraa. Ei karvaturri tuulisuoja systeemiäkään saa tähän kameraan, eikä ollut sitten suojapussukkaakaan tähän kameraan. Ei löytynyt, ei oo, niin ei löytynyt. Mut joo, mä jatkan matkaa täällä. Etsimässä täältä tavaroita, jos mä löydän täältä ruokatarvikkeet. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täällä katsellaan ja näkyillään. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Näihin nyt ruokaostoksille. Morjesta, jos olisi iltaa kaikille. Ja tuossa tuli käytyä kaupassakin, ja kun mä kävin siellä, niin sieltä verkkokauppakomista ei mitään muuta kuin tämän pienen kolmijalan löysin. Mut joo, mä tässä kahvia nautiskellessa. Ja... Niin. Joo, katsotaan sitten. Iso kiitos. Sain tällaisen pussukan. Tämmösen ison pussukan sain. Tämmösen sain. Ja kiitos Pirkkalan supermarketille, sen Pirkkalan K-supermarketille. Iso kiitos siitä heille. Katsotaan mitä tän sisällä, tämän pussukan sisällä on. Kiitos. Tosi iso kiitos heille. Sieltä tuli tämmönen. Suklaata tuli. Täällä on suklaata. On suklaata. Fazerin sinistä. On suklaata. Tämmöstä suklaata jotain. Suklaata on. Mikä? Purkkaa. Tällaista purkkaakaan mä en tiedä. Jotain purkkaa tää oli. Karkkipussi. Limet Edition. Tämmönen uutuus tumblepussi. Uutuus tämmönen tumblepussi tuli. Sitten on lisää karkkipusseja. Vieläkin on karkkipussi. Sitten on joku tämmönen karkkipussi. Salmiakkia. Pari askia salmiakkia. Oho, toisenlainen toi nyt. Mä en tästä sinne katsoa täällä oikeastaan nyt, kun mä katson. Ensimmäinen oli tämmönen, onks tää lime purkkapussi. Sitten on ananaksen makuinen purkkapussi. 2 tällaista erikoista purkkapussia, kiitos niistä. Sitten tuli... Mikä? Duble, tämmönen. Dumle tuli. Täällä on
Mikäs tää on? Tutti... Oh! Paksu tutti frutti joku suklaaju, tutti frutti juttu, tää on tutti frutti. Lisää tutti fruttia. Siinäpäs ne olikin sitten tän pussin sisältö. Iso kiitos. Iso kiitos sinne. Ja sitten maistetaan tässä tämmönen... Patukka, tutti frutti patukka. Jännän makuna. On hyvä. Makea, mutta hän on pikku nälkä, pikku hyvän nälän. On tämä. Mene jatkoon. Ja... Ja vielä... Ja sitten vielä... Ja vielä tähän loppuun laitetaan kiitokset kans tota... Tolle... Niinku Pirkkalan jäätelötehtaalle kans tota... Kiitoksia kans ja... Tää tuli tämmöstä. Tässä on joku mangojäätelö ja sitten tässä on tää on tämä. Tämä suklaa, tää on tota minttusuklaa jäätelö ja tää on joku mango karamel, mango joku mun mielestä tää. Toinen jäätelö. On hyvä, on suosittu kuulemani. Joo. Kiitoksia nyt kuit isosti vaan sinne. Että niinku, se tuli vielä isossa tämmöisessä isossa boksissakin vielä tää jäätelökin tuli tämmöisessä isossa boksissakin vielä. Mikä pitää tän jäätelön tosi hyvänä, että se ei sula sitten toi jäätelö. Noin. Joo, iso kiitos tolle K-City Market Pirkkalalle, iso kiitos. Oikein kovasti vielä iso kiitos suklaista ja jäätelöstä kans niin oikein iso kiitos siitä heille ja oli mukava käydä siellä kattelemassa kaupassa pitkästä aikaa ja sellaista. Joo, tästä nautiskellaan ja ei muuta kuin kahvin kanssa ja varmaan vedetään jäätelöä naamariin ja nautiskellaan tästä päivästä, mutta ei muuta kuin näihin kuviin. Ja näihin mukaviin tunnelmiin.